Tervetuloa kanavalle ja pitkästä pitkästä aikaa. Mulla on täällä yllätysvieras eli Petteri Kallone ja tässä pohditaan yleisesti kaikenlaisia asioita. Tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn. Kiitoksia, kiitoksia. Juu, totta, ihan kiva jälleen kerran tulla juttelemaan vähän nyt niitä näitä. Niitä näitä ja varsinkin sitä, että mitä tuossa naapuri... Ei, kun entisessä naapurimaassa, siis eihän Venäjä ole... Eli nykyneuvostoliitto oli Venäjä, se ei ole mikään naapurimaa oikeasti. Se on diktatuuri ja minä en katso, että se on naapuri ollenkaan. Siellä on ollut täydelliset farssivaalit. Joo, joo, ei niin kuin... Kyllä mäkin teatterin ystävä olen ja tällaisten, <häli> mutta, tota, mutta en mä niin kuin toi nyt on niin, niin läpinäkyvää, mitä se homma siellä tällä hetkellä on, että tota, se menee jo, se on, siinä, on, niin kuin, siinä on kaikki. Seur, katteissa. mä syyskuussa mä tiesin, että, että, prosenttiluku tulee, Putinin voitto tulee olla 80 prosenttia, mutta sitä, että ne nosti sen 87, niin sitä mä en tajunnut. Tässähän mentiin Itä-Saksan ja Neuvostoliiton systeemeihin, ja sitten Itä-Saksassa tuota, nimittäin, mä tiedän tarkkaan Itä-Saksan systeemit, silloin aikoinaan mulla oli kirjeenvaihto toveri Itä-Saksasta ja korkeasti koulutettu sellainen, joka uskoi tuohon kommunismiin ja siihen neuvostotyyppiseen systeemiin. Ja mä kysyin häneltä sitä, että mitäs oot mieltä, kun eihän teillä ole edes demokratiaa ja sä et saa ää, edes äänestää. Juu, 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 saan, totta kai mä saan äänestää. No miten sä saat äänestää, no kyllä tai ei? No mutta kuinka moni äänestää sitten kyllä? Niin 97 prosenttia. Ai ja mitäs niille tapahtuu, jotka äänestää? Ei. Niin ja tämäkin on vähän tämmöinen, niin kuin, että Putinin suurimmat kilpailijat on joko kadoksissa tai kuollut. Juuri näin ja sitten Putin tänään... Ää, tuota, tai eilen milloin liekki se tiedot mukavasti tuli, kun se oli valmiiksi, tiedetty, että minkälaiset prosenttiluvut tulee ja kuinka moni äänestää. Sehän oli täydellinen farsi, että Tota, onneksi siellä jotkut sotki niitä vaalisysteemeitä ja Ukrainakin lähetti vähän lennokkeja vaalihuoneistojen päälle ja kaikkea muuta ja joku sytytti polttopulloa siellä ja muuta, mutta onhan se totanneen farsi ja, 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 Putin kehtaa väittää, että länsi tässä tekee kaikenlaista juttua ja, ja niin ja niin edelleen ja, ja me, me niin taistelemme hyvän puolesta ja demokratia mielessä ja kaikkea muuta hölynpölyä. niin, ja Oi, sitten, joo. hei, sitten se mainitsi Navalnin, niin sitä? Öö, meni ohi. a ah, kato, en, no niin, mä olen niin paljon, mä, mä veikkaan, että sä oot enemmän näitä kattonut, mulla, mulla <laughs> Jonkin, jonkin verran sattuneesta syystä, tuota, siis Putin sanoi, että kerrankin, ensimmäisen kerran hän mainitsi Navalnin, Navalnin, kuoleman jälkeen, ja se oli sitä, että tämä oli valitettavaa, että näin kävi, koska me olimme suunnitelleet jo vankien vaihdon ja paskat. Tämä oli FSPn suunnittelema murha, tämä, tämä minkä, minkä Navalnille tapahtui, eikä sillä ollut mitään merkitystä siitä, että oliko vankien vaihto tulossa tai ei. Silloin oli kiire tapattaa. Mä sano jos mä väärässä, mä niin kuin yritän saada pähkinänkuoreton Venäjään ja noin vaalit hommat. Niin siellä on teatterivaalit ohjaajana Vladimir Putin. Kyllä, juuri tai. Pääosassa Vladimir Putin, ohjaaja Vladimir Putin ja kaikki. Käsikirjoittaja Vladimir Putin myöskin, niin, eli kaikki niin. yhdessä. Kyllä se, on, kyllä se on niin naurettavaa hommaa. Ja oleksä kuullut, mitä Lavrov, tämä ulkoministeri, on tuomannut noin aikaisemmin? Ihmessä, kerro ihmeessä. Viikko pari sitten Lavrov sanoi, että hän haluaisi pois ulkoministerin pestistä. Ja hän on huomannut sen, miten Putin on ihan EAS-jätkä. Niin tuota, ei häntä lasketa. Hän on jo 70 jotakin, muistaakseni. Vai on ainakin lähempänä 70, jos se ylikin, ja Putin ei laske häntä pois. Eikä jos hän laskiskin, niin Lavrov ei saisi matkustaa Venäjältä ulkomaille vuosikausiin? Oh, kyllä, tuo kuulostaa aika semmoiselta maalta, että ei mä tiedä, vaikea löytää selitystä sille, miksi jotkut puolustelevat tota hommaa. Joo, tiedätkö muuten sitä, että mikä olisi ollut ehkä? Ei, ään, toi, toi, toi Putinin äänisaalis, jos olisi ollut oikeat vaalit? No. Se on, se on, siinä on kaksi arvelua. Se on joko niin, että se olisi ollut 52 prosenttia luokkaa, 55 korkeintaan, tai sitten vähän alle semmoinen 47-45 prosenttia. Tämä on niin fakta juttu, mutta hän ei luottanut siihen, että oikeasti näin, koska nyt piti saada näkyviin, että hän on kansan rakastama eh, ihanteellinen presidentti seuraavat kuusi vuotta ja siksi tämä, farsi piti kokea. Semmoista siellä itärajalla. Semmoista itärajalla ja hei muuten, eh, raja pysyy suljettuna aika pitkän aikaa vielä ja tota, se on ihan hyvä asia, että pysyy suljettuna, että et tota, noin toi, eh, kun, kun, kun ja siihen tehdään vissiin uusia lakisäännöksiä ihan tässä lähiaikoina, eli sieltä ei noin vaan pääse tulemaan, koska siellä on tuhansia ihmisiä odottamassa koko ajan. Ja tuota, sä, että mitä tuota, Ukrainan, Ukrainan tuota, presidentti Zelenski sanoi näistä vaaleista? No, mä vaan, Sä, sä voit kuvitella, joo, äh, haukku ne pystyy, siis ihan, ihan turkeata. Mutta hei, hieno asia tässä on se, että Ukraina on hyökännyt ainakin 14 kohteeseen jopa 60-80 kilometrin päähän Moskovasta. Se on aivan loistavaa, siellä on monta öljynjalosta, on mennyt rikki ja se on todella hieno homma. Mä pistin tuonne Twitteriin muun muassa kysymyksen yhdelle, yhdelle tota, tutulle, joka osaa Suomea Venäjällä niin mä kysyin siltä, että miksi oli tämmöiset täysin mitättömät vaalit, miksi tuota, nämä sotilaat on siellä mukana Ukrainassa ja uhkailevat paikallisia ihmisiä, että jos et mene äänestämään, miksi venäläiset on niin tyhmiä, melkein kaikki, suurin osa on tyhmiä. Mä pistin kysymyksen, en ole katsonut, että mitä hän on vastannut. Joo, joo, no saa nähdä, että on ihan mielenkiintoinen mielenkiintoinen kuulla, mikä se vastaus tulee olemaan sieltä. Ja mä sen verran, kun tämä nyt meni tähän, että puhutaan Venäjästä, niin meillä on Eskon kanavalle tulossa tämän jälkeen myös video, missä me puhutaan ihan vaikka kuulee pienistä tulevaisuuden suunnitelmista, niin keskitytään nyt tällä videolla tähän, tähän, tähän kun kerran päästi alkuun. Kun <laughs> käytiin tässä. Niin. Kyllä, joo. Ei muuta kuin, tota, hei, oikeasti Pistäkää alle kommenttia, että mitä te tykkäsitte näistä farssivaaleista, tämmöisiä ei juurikaan ole missään nähty nykyaikana. No tuolla Turkissa on vähän samantapaista hommaa, ja, ja sitten Onkarissa on myöskin, ja olisikohan Slovakia yksi semmoinen pässimaa. No Tiina tietysti on kanssa, ja sitten Pohjois-Korea on oma, oma lukunsa sinällään. Mutta ei tot... mä tiedä, kyllä niin, mä... se on kyllä se olisi kyllä hieno nähdä, tai en mä tiedä, hieno nähdä, mutta jännä nähdä sitä mediaa siellä, niin kuin paikalliset iltasanomat Venäjällä, että kuinka paljon paskaa ne jauhaa siellä. Ja kuinka moni niihin oikeasti uskoo. Niihin... Silloin kun se Putin piti sitä neljän tunnin vuosittaista puhetta, niin siellähän suurin osa nukkuja oikeasti niin nukkuu. Niin ja oikeasti, ne ei oikeasti suurin osa ei välitä, mutta täällä ei niin kuin, tehty semmoista rytmikästä taputusta niin kuin tuolla Pohjois-Koreassa Kim Jong-unin systeemissä tehdään, että semmoista ihan käsittämätöntä hullua, hullua, taputtamista, niin sitä ei sentään tehty, mutta kyllä ne taputti ja. siellä jonkin verran, että nyt meillä on ja taas presidenttiä. <laughs> jo, se on neljä tuntia itse kullekin aika väsyttävää kuunnella, kun yksi mies höpöttää, kun se on vielä tuommoista niin tuommoista höpötystä, mitä ei edes halua kuunnella, niin ei ihme, jos alkaa vähän väsyttää. Kyllä, kyllä. Ja sitten tämä Medvedev siellä, siellä tuota, yrittää tässä sivuvirassaan selittää, kuinka, kuinka, kohta tapahtuu sitä. Niin muuten, hei Putin, ennen kuin mä päästän, päästän ihmiset kuuntelemaan tätä, näin, niin Putin sanoi taas kerran, että nyt on ydinsodan uhka lähellä, koska, koska hän on nähnyt ja Hän on kuullut, että tuota Ukrainassa puhutaan tällä hetkellä ranskaa ja, ja mitähän se englantia, eli siellä on Naton joukkoja ja se on täyttä potaskaa, ihan täyttä potaskaa. Saas nähdä, kuin tässä käy. Joo, mutta mä on sitä mieltä, että joku sanoo, että nyt pitää pelätä kolmatta maailmansotaa. Niinhän se Putin uhkaa. Se uhkaa ydinaseilla, mutta jos se lähtisi toteuttamaan sitä, niin hänen henkensä menisi ensimmäisenä. Hän tietää, että hän kuolisi. Hän tietää, että hänen valtansa loppu siihen ja koko Venäjä romahtaisi täysin. Hän ei lähde yrittämäänkään tuommoista niin hulluutta, että hän lähtisi, lähtisi oikeasti ydinsotaan. Hän on ihan alusta asti sanonut, että kohta lähtee ydinpommit. Kaksi vuotta hän on paasannut sitä, mutta kaikkea potaskaa hän puhuu siitä, ja mä ihmettelen, että milloin ne venäläiset oikeasti herää. Se olisi mielenkiintoista mennä niin kuin katsomaan näitä videoita sun kanavalla, ja katsoa, että mikä on ollut meidän ihka ensimmäinen video, missä me ollaan juteltu Putinista, ja millainen se on ollut se meidän ensimmäinen video, missä me ollaan puhuttu Putinista. Totta joo, pitäisi katsoa sitä, nimittäin mä tota, ennen 2014, kun Putin valtasi Krimin, mä olin Putinin vihollinen. 2010 kieppeillä se taisi hyökätä Transnistriaan ja hyökkäsi Georgiaan ja hyökkäsi Tsetseniaan jonain vuonna. Ja kaikki nämä oli Putinin junailemia hyökkäyksiä sillä tavalla, että hän järjesti ensiksi asioita Moskovassa niin, että pystyi hyökkäämään kun mukamas niin siis sitten teki sitä ja tätä, kun hän itse räjäytti omaa, tota, ei kerrostaloja ja kaikkea muuta tämmöistä. Mutta että, toi, toi, nämä on mielenkiintoisia, kun Putin kupsahtaa tai se tapetaan, niin tota, sieltä tulee ehkä joku yhtä kahjotyyppi hänen tilalleen, että siinä mielessä se ei mihinkään parane. Mutta sitten jos siellä oikeasti tulisi niin demokratia, niin sen jälkeen kaikki alkaa syytellä toisia. En minä, mutta kun toi Putin sanoi, että pitää tehdä näin. no näin se on. Joo, kyllä on. Hei, päästetään teidän piinasta ja kiitoksia, jos olette jaksanut katsoa tänne asti. Pistäkää kommenttia alle, mitä te meinaatte. Ja tuota, voin joskus kertoa vähän enemmän tuosta Itä-Saksan systeemistä, josta mä olen myöskin aikamoisesti perille sattuneesta syystä. Tämän kirjeenvaihtotoverin takia ja noin poispäin. Ja, ja tuota, ää, muustakin siellä. Siellähän se Itä-Saksassa, se Putinkin huseras aikoinaan. Silloin mä en hänestä tiennyt yhtään mitään. Pankaa kanavaa tilaukseen! Ja, ja tuota, pistäkää peukkua myöskin tonne. Ja, ja tuota, kiitos, että olette jaksanut tänne asti katsoa, ja palataan näihin juttuihin myöhemmin. Moi. Juuri näin. Hyvä.